Taikka, joukko vetänyt viimeiset treenit ennen kuin tositoimi päästään tänä illalla. Minkälaiset fiilikset ovat joukossa tällä hetkellä? No oikein hyvät fiilikset. Kovin leikkiset fiilikset tuntuu olevan. Hyvät fiilikset. Ja onko se hyvä, että jos joukkoilla on rento fiilis ennen peliä, jossa on isäntämaa ja yksi turnauksen ennakkosuosikeissa vastassa? No joo, ei, tietysti totta kai kaikki keskittyy asiallisesti, mutta toisaalta niin kuin on hyvä pitää ilmapiiri. Piiri niin kuin raikkaana ja positiivisena ja hyvällä fiilikseltä. Se on 3 päivää valmistauduttu täällä ja ollaan valmiin, kun turnaus alkaa. Ja sinä hoit se valmentaja, joka kävi Ranskan skauttaamassa varmaan monta kertaa kysytty viimeisten päivien aikana, että minkälainen joukko se tulee vastaan tänä illalla? No aika klassinen Ranska, urheilullinen, kokenut todella paljon hyviä yksilöitä ja niin kuin Parker tuossa totesi lehdistöhaastattelussa, että hänen mielestään kaikkien aikojen paras Ranska, missä hän on ollut mukana. Ja suomalaisilla faneilla on ollut pieniä vaikeuksia matkassa, mutta tuntuu, että suuri osa on päässyt pelipaikoille. Minkä saisi terveisiä valmennusjohdolta lähteä susifaneille tällä illalla? No kyllä ei me varmaan tarvitse mitään ihmeellisiä terveisiä lähettää. Että kyllä mä tiedän, että se määrä, mitä heitä tänne lasketaan, niin tulee päihittämään nämä ranskalaiset täällä näin. Että, niin näytetään sitä samaa Bilbaon henkeä, mikä oli viime vuonna, niin se auttaa meitäkin paljon tässä turnauksessa eteenpäin.